No niin, otetaanpas pikku testi, eli mulla on langattomat mikrofonisysteemit nyt ja tänään tuli nämä ja tätä tulen käyttämään sitten niin live-lähetyksissä kuin kuvauksissa ja varsinkin kalastushommissa, niin langattomasti nyt sop, ei tarvii johto olla ja mikrofoni on aina niin kuin tuossa, niin pystyy liikkumaan, puhumaan, samalla puhumaan, selittämään. Täällä on tätä, tässä on nönnönnö, ja tuossa on tuo. Nää ja Emi, mihinkä menet? Elää mene, ota isi. Käy vaan laittamassa Saannan puita. Joo. Saanna käy vaan puita lisseemässä ja tosiaan tämmönen systeemi nyt on ja pikkusen on näköjään niin vähän on rusketusta näköjään tullut. Pikkusen, oho, onpa se tehnyt aika pahat nuo. Tänä päivänä tullut aika pahat. Mutta ei tämä pitemmästi tässä, mutta nyt on langattomat systeemit. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.